avaava, että yksinhuoltaja isä ei vaan, ei todellakaan, ei hänellä ollut lasta siinä vaiheessa, vaan se oli se hänen toiveensa. Ja sitten siihen tuli paljonkin vastauksia. Niin joo, siitä joo. Mä nyt olen päätellyt, että tämä Suomi 24 olisi aika tämmöinen HC. Eli ollaan aika tosissaan tämmöistä kevytkenkästä. No jos nyt vähän tapalta katsottaisiin. No hyvät perustelut oli kyllä tälle väitteelle nyt. No pisin pitkäikäisin deittipalvelu on Cityn deittipiste.net ja sinne tulee tuhansia uusia ilmoituksia.